koira kalastaa. No niin, siellähän on hyvää pilikkikeli nyt ja lähtee tuossa pilikille ja katsotaan nämä setit. Elikkä Palajärvelle tullaan sitten niin tällä punaisella vavalla. Sillä tullaan yksi pottukoirasetti, se on tuttu. Ja sitä on alussa sillä pienellä semmoisella avokelalla. Sehän on viime talvenakin se sama kela käytössä noissa seteissä. Ja sitten on nämä jasuvavat. Näistä tullaan pottukoirasetti 40 senttinen tullaan ahvenelle. Ja näihin tullaan ne sairarasiat mukaan. Sitten jasu iskupisteet, eli ne on valammit. Ei tarvi ennen värketä itse niitä iskupisteitä, kun ne tullaan näillä jasu värikoukulla. Kaikki niissä seteissä tullaan kaikki tarvittava mukka, että siimat on puolattu ja kaikki, että ei muuta kuin pilkille. Ja nämä jasun vavat on tosiaan jämäköitä. Tässä on hyvä tuntuma ja se on tosiaan jämäkkä vapaa. Ja näillä pystyy tasapainottamaan sitten uittamaan. Ja sitten on jasu 40 senttinen vapaa ja se on kuhavapaa. Silläkin pystyy vaikka isompaa tasuria uittamaan ja sitten näitä kuhapilikkejä ja isompia sairoja. Semmoset setit on nyt uudet pottukoirasetit meillä Palajärven kartanolla sitten myynnissä. Ja ei tässä mitään. Lähdetään pilikille koettelemaan, että mitä se ahti. Antaisiko se ahti tänä päivänä mitta. Ja siitä tuli pystypilikille ensimmäinen. Näitäkin morroja. Tässä morri pystypilikin perässä Palajärveltä. Palajärveltä suopin noita morroja. Dai da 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 dai dai. Dai da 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 dai. On se kuule ihmiset, niin kyllä minä sanon, että on se kuule retkeitä olla tänään jäällä kuule, niin täällä se ihminen on niinku, täällä sitä kuule ihminen on niinku kotona. Ei ristin sielua nää ympärillä ja vain minä ja kalat ja vietetään täällä yhdessä aika ja lauleskella, niin tämä se on elämä. Dai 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 dai. Tieltä ahdetaan leiristä. Vehkeitä vähän tuonne päin siirryttää uudelle reijälle tuohon ja katsotaan, että miten siellä näkyy. Tieltä. Nyt on vähän jo tuli paremman kokoinen. Joo. Se oli semmonen nyt virallinen oikeastaan. Niin tämän kaave tuommoinen pilikkijakso ja kuuhuhan näillä saalilla ei kyllä mennä. Että ihmetä ei tänä päivänä tullut, mutta kyllä se tästä kevättä kohti. Ja muistakaa ihmiset, että minä olen täällä joka päivä eri järvillä, niin 8 tuntia päivässä. Tien tätä nyt ihan työn puolesta, niin kalastusjaksoja on, koitetaan suoha aina parikin jaksoa, jos oltaisiin viikko, niin viikossa, niin ulos, niin olisi hyvä. Mutta sitä mukko, että mitä saalita tullut, että ihan nyt ei kehto tyhjellä riitä aina laittaa, mutta koitetaan jotta suohan ja semmoista hyvää fiilistä ja vinkkejä sun muita ja tietenkin niin voi, jos haluaa, niin voi toivomuksiakin laittaa, että mitä haluaa pilikin jaksossa sitten nähdä. Ja näin poispäin. Ja samaa menona. Ja sitten keväällä jatketaan sitten avovesikaapin parissa samoille jutuille, että kalastetaan paljon ja näin ikkästi. Mutta
Ei muuta kuin näihin kuvia tunnelmiin ja palauttaa ensi kalastusjaksossa asiaa ja näin nikkästi. Se on moro. Seuraavassa jaksossa. Tuli jo tommonen paremman kokoinen. Jääkö se tuonne anturiin? vkstore.fi